Mä sain tietoja mun koulusta. Ja nyt kun kesä tulee, mä tykän pyöräilemisestä. Ja mä ostin uusi pyörä tänä vuonna ja sitten mä olin tosi kiinnostunut osallistumaan. Joo. Koska minä en osannut pyöräilemisen sääntöjä aikaisemmin, mutta oli hyvä mahdollisuus. Mä tykäsin maisemista ja että kaikki on hiljaista ja että on kaupungissa on paljon teitä pyöräilijöille. Ja se on turvallinen ajaa pyöräillä kaupungissa. Se meni tosi hyvin. Ja. I like the idea that I can make a tour in Tampere and know much better this city where I'm living. And the know the history and the interesting places. I like the way that you can enjoy the city using the bicycle. That is not possible in other places. I love to be here.